Me elävät oliot koostumme molekyyleistä. Ja näitä keskeisimpiä meissä esiintyviä molekyylejä on vaikkapa elämän työkalut, eli proteiinit. Ja jos olet aikaisemmin jo ehtinyt geenien toimintaan tutustua, niin tiedät, että nehän ovat geenituotteita, nämä proteiinit. Niiden rakenneohjeet ovat geenejä, ja siellä geenien keskeinen molekyyli, josta geenit koostuvat, on DNA. Ja sitten siellä esiintyy myöskin RNA-niminen tällainen tietomolekyyli. Niihin on koodattuna ne ohjeet, jotka tarvitaan elämän työkalujen eli proteiinien tuottamiseen. No, elämän pienin perusyksikköhän on yksittäinen solu, ja soluissa tarvitaan kalvorakenteita. Ja nyt nämä kalvorakenteet koostuvat rasva-aineista, ja nimenomaan kalvorakenteita muodostaa sellainen rasva-aineiden ryhmä kuin fosfolipidit. Fosfolipidit näyttää samalta kuin sinun isäsi ja äitisi silloin, kun olit kahden vanha, nimittäin niin sanotulta pääjalkaisilta. Ja luennossani kalvorakenteet, niin niitä sitten piirtelen erikseen vähän tarkemmalla otteella. Tässä nyt mennään vaan mainintana. Sen lisäksi meissä esiintyy hiilihydraatteja eli sokereita. Ja nythän hiilihydraatit ovat energiamolekyylejä. Niihin on varastoituna auringon säteilyenergiaa, mutta varmaan myöskin muistat, että sokereistahan muodostuu kasvien sisältämä selluloosa, joka on niiden soluseinien keskeinen rakenne. Ja vaikkapa tämä paperi tässä, johon kirjoittelen, niin tämähän on sitten myöskin tuota selluloosaa. Eli kasvien soluseinän keskeinen osa. No, nämä kyseiset molekyylit koostuu alkuaineen atomeista. Ja nyt niitä alkuaineita, jotka eläville otuksille ovat tyypillisiä, on kaikeksi onneksi varsin vaatimaton valikoima. Ja siitä alkuainekokoelmasta olemme tuolla ykköskurssissa luoneet sellaisen hauskan muistisäännön kuin HONKP. Ja nythän tässä muistisäännössä olennaista on se, että tuonne vedyn alle tulee yksi viiva, koska vedyllä on vain yksi sidoselektroni. Ja hapen alle tulee kakkonen, koska sillä on kaksi sidoselektronia ja niin päin pois. Eli nämä numerot mukavasti sitten helpottaa monimutkaisten molekyylien, vaikkapa DNAn tai proteiinien rakenteen ymmärtämistä, kun tietää montako sidosviivaa niissä molekyylimalleissa pitää esiintyä. Nämä alkuaineatomit nyt sitten kiertää täällä elävissä otuksissa jokainen vähän semmoisella omalla periaatteellaan, ja nyt kaikissa näissä molekyyleissä, jotka tähän nyt on merkitty, niin on vetyä, happea ja hiiltä. Vedyn, hapen ja hiilen päätyminen eläviin otuksiin, niin sehän nyt sitten tapahtuu yhteyttämällä kasvien keskeinen elintoiminto, yhteyttäminen on näiden aineiden kierrossa olennaista, ja sitä me kohta tuossa vähän tarkemmalla silmällä sitten katsellaankin. No, vastaavasti sitten niin täällä proteiinien ja DNAn ja RNAn maailmassa niin hyvin keskeisenä aineena on typpi. Jos olet geenien toimintaan jo aikaisemmin tutustunut, niin muistat, että proteiinit ovat aminohappoketjuja. Ja aminohappo, se on molekyyli, jossa on keskushiiliatomi, ja keskushiiliatomiin kiinnittyy aminoryhmä NH2. Eli siinä on aina toi typpiatomi vastakkaisessa suunnassa. Keskushiiliatomiin kiinnittyy karboksyyliryhmä, jossa on toi happi vähän niin kuin peukkuna tuolla kaksoissidoksella kiinni. Ja sitten keskushiiliatomiin kiinnittyy jokin sivuketju, joita aminohapoissa on 20 erilaista. Ja tässä nyt on tää tämmönen CH3. Ja sitten kun hiilellä pitää olla 4 sidosviivaa, niin tuonnehan tulee toi vetyatomi.
proteiinit ovat näistä aminohappoista muodostuvia ketjuja, eli elämän työkaluja, aminohappoketjuja, eli proteiineja, ei voisi olla ilman noita typpiatomeita. DNA ja RNA, nämä tietomolekyylit myöskin on hyvin typpipitoisia molekyylejä. Niitä mä en tässä nyt rupea erikseen piirtämään, mutta olen napannut pienen tämmöisen valmiin valokopio, jossa hyvin ilmenee, että nämä emäkset, adeniini, tymiini, guaniini ja sytosiini, ne on kaikki täysin tällainen niin kuin typpiatomeihin perustuvia molekyylejä. Ja näin tietojen varastoiminen soluissa ei ensinkään olisi mahdollista ilman typpeä. Fosfori puolestaan on alkuaine, jota esiintyy näissä kalvorakenteissa. Ne koostuvat molekyyleistä nimeltä fosfolipidit. Siitä jo kuuleekin, että siellä on fosforilla keskeinen rooli. Ja samaan tyyliin kuin äsken typpi esiintyy tuolla DNAn ja RNAn osana, tämä nyt on DNAta esittävä pieni molekyylin pätkä, niin siellähän on DNAn perusyksiköissä, eli nukleotideissa, aina näiden emästen ja sokereiden lisäksi fosfaattiryhmä. Ja fosfaatti, ihan niin kuin nimi sanoo, niin on fosforipitoinen molekyyli. Sehän on itse asiassa fosforiatomi, joka on hapettunut, eli palanut. Mainio juttu. Nämä viimeisenä mainitut alkuaineet, fosforityppi ja rikki, joka muuten rikki äsken jäi vielä sanomatta, on tiettyjen proteiineissa esiintyvien aminohappojen keskeinen osa. Näissä muissa isoissa molekyyleissä rikkiä ei olekaan, mutta proteiineissa rikkiä sitten siellä esiintyy. Nämä kyseiset alkuaineet, pannaan tonne vielä toi tuonne, näissä oli tota fosforia, DNA, RNA ja fosfolipidit. Niin nämä kolme ainetta päätyvät eläviin otuksiin sitten kasvin juurien toimesta, nimittäin niitä kasvi ottaa ravinteina maaperästä. Ravinteena maaperästä kasveihin. Ja nythän, kun tässä on tämä kasvien rooli näin olennainen näiden aineiden päätymisessä eläviksi, on aivan ilmeistä, että kun ne kerran ovat tällä tavalla eläviksi muuttuneet, niin sittenhän ne siirtyvät eteenpäin ravintoketjuissa. Ja ravintoketjut monesti sitten kiertävät pitkiä aikoja eliöstä toiseen niin, että ne kerran eläviksi yhteyttämällä tai ravinteita maaperästä pumppaamalla päätyneet aineet, niin tietenkin elävät otukset yrittävät niitä sitten pitää hallussaan mahdollisimman pitkään. Tuo yhteyttäminen, kun on nyt sitten näiden kaikkien molekyylien syntymisen keskeinen ehto, kun niissä kaikissa on tuo tuommoinen hiiliatomeista, vedystä ja hapesta muodostuva se runkorakenne niissä molekyyleissä, niin yhteyttämisessähän olennaista on se, että ilmakehässä oleva hiilidioksidi päätyy kasveihin ja siellä nimenomaan noiden vihreiden kasvin osien sisältämiin viherhiukkasiin. Ja kasvi ottaa vettä. Vedellähän kasvissa on aika montakin tärkeää roolia. Paitsi että se toimii yhteyttämisessä sokereiden ja sitten siinä puuhassa vapautuvan hapen raaka-aineena, niin vesi on kasveissa myöskin sitten tukiranka sillä tavalla, että kasvihan tunnetusti lakastuu, jos ei sitä kastella. Ja sen lisäksi vesi toimii ravinnehissinä, että ne maaperästä juuriin saadut aineet, nehän pitää saada kulkemaan myöskin tuonne latvaan saakka kaikkiin kasvin soluihin. Ja siihen sitten toi veden läpivirtausperiaate on tämmöinen keskeinen pointti. No tuolla aurinko möllöttää ja
hiilidioksidista ja vedestä sitten kasvi tekee sokeria ja happea. Mä laitan ton veden nyt vielä tänne ikään kuin ilmaan myöskin niin, että juurilla se sen oikeasti ottaa, mutta tää kaavio teknisesti on nyt helpompaa sitten piirtää tähän tyyliin. Ja nyt sitten täällä on tämmönen toisenvarainen eliö poloinen, joka nyt erehdyttävästi muistuttaa vaikkapa teidän biologian opettajaanne. Ja mehän sitten saamme näitä sokereita ruokatunnilla popsimalla. Sieltä voidaan tempasta vaikka perunaa tai riisiä tai jopa makaronipuun hedelmiä. Ja sitten hapenottokyvyn on syytä olla hyvä, jos tahdot olla prinssi uljas nykyinen, olekin silloin hapenottokykyinen. Ja kun näitä sitten ahnaasti hengitämme näitä ilmassa olevia happimolekyylejä, joita kasvit meille avuliaasti toimittaa ja käydään mukavasti ruokatunnilla, niin sitten meissä puolestaan muodostuu näistä aineksista vettä ja hiilidioksidia. Noissa sokerimolekyyleissä se varsinainen energiaa tarjoava asia ovat nämä vetyatomit. Glukoosi, eli se yleisin kasvien tuottama sokeri, niin sisältää yhdessä glukoosimolekyylissä peräti 12 vetyatomia. Ja nämä vetyatomit täältä sitten niin napataan tuolla meidän soluissamme irti sieltä, hienosti sieltä sokerista. Ja nyt kun mä puhun meidän soluista, niin tosiasia on se, että mä tarkoitan tällä kaikkia eläviä olioita. Ja nyt noi sokerit tuolta, vetyatomit tuolta sokereista pystyy irrottamaan pari sellaista vedynsiirtäjäentsyymiä tuolla meidän soluissamme. Ja ne vedynsiirtäjäentsyymit on semmosia kuin fatseja ja muita natseja. Fatsit ja muut natsit. Nimittäin noi vedynsiirtäjät ovat tämmönen kuin NAD ja FAD. Jos olet geenien toimintaa lukenut, niin on ehkä kiinnostavaa tietää, että nämä on itse asiassa nukleotidirakenteisia molekyylejä, nämä vedynsiirtäjät, kun yleensähän meidän soluissa entsyymit on proteiineja, mutta nämä on nyt tämmöisiä nukleotidirakenteisia. Ja kun tuolta sokerista näitä vetyatomeita irrotetaan, niin nämä tulevat sitten lastattuiksi vetyatomeilla. Ja siinä on nyt natsi, fatsi ja tommonen muu natsi sitten vedyllä lastattu. Et jos tommoset kirjainyhdistelmät tulee vastaan, niin tiedät, että jaha, tämmöset halkat tyypithän siinä on. No toi vety, sehän on varsin kiva alkuaine siinä mielessä, että sehän on toi maailmankaikkeuden yksinkertaisin, kaikkein pienin mahdollinen alkuaineatomi. Se on myöskin varmaan siitä johtuen sitten maailmankaikkeuden runsain alkuaine. Siinä nimittäin on vain yksi positiivinen hitunen tuolla atomiytimessä. Ja se positiivinen hitunenhan on nimeltään protoni. Mä merkkaan tonne, että tossa on nyt tuonne vetyatomi, jonka ytimessä kivasti tuolla kököttää protoni. Ja vedyssähän sitten tuota protonia kiertää yksi negatiivinen hiukkanen eli elektroni. Siellä se painelee sillä omalla orbitaalillaan. Sehän nyt on siis hyvä pitää mielessä, että se ei mene millään kiertoradalla, vaan huitelee siellä nyt sitten kvanttidynamiikasta tuttuun tapaan omalla, muistaakseni p-orbitaalilla, vai oliko se s, mutta p tuntuisi niin kuin primary, kun se on siellä ekana. Ja nyt tuolla protonilla, niin sehän on siis tuollainen vetyatomin ydin. Haha. Ja kaiken lisäksi niin se on siis tuon vetyatomin positiivinen osakas, eli H+. Ja sitten kun se on sähköisesti varautunut vetyatomin osakas, niin siitähän voidaan käyttää myös nimitystä vetyioni. Vetyioni, jonka jotkut lausuu, että vetyjoni. Ja nämä kaikki neljä sanaa, vetyjoni, protoni, vetyydin ja H+, kaikki nämä nimitykset on tuolle vetyatomin ytimelle sitten niitä ominaisia. Se on niin rakas lapsi, että tämmöinen kaiken tietävä biologian opettaja helposti käyttää näitä sanoja
vaikka yksittäisessä lauseessakin jokaista näistä sanoista, ja sitten pieni oppilas on ihan sekaisin, että mitä ihmettä, mutta ne onkin sama asia. No, nämä natsien ja fatsien sokereista siis irroittamat vetyatomit ovat varsinaisesti meidän energianlähde. Me toimitaan vetyvoimalla kaikki me elävät otukset. Ja nyt toi vetyatomi, täällä tarvitaan solun työkalujen eli proteiinien käyttövoimaksi. Ja mä vähän siirrän tätä paperia niin, että mulla mahtuu tähän nyt vähän näitä uusia kolttosia. Mikäli olet käynyt biologian ykköskurssin, niin ehkä joissain kouluissa vasta kakkoskurssilla tulee tarkemmin esille, niin noi elämän työkalut eli proteiinit valmistetaan siten, että solussa aina tuolla DNAssa oleva kulloinkin tarpeellinen geeni käynnistyy. DNAn sisältämät emäsparit aukeavat ja siellä DNAssa rakennetaan sitten lähetti RNA-molekyyli tuosta kyseisen geenin sisältämästä jaksosta pieni nauhoite. Ja sitten tämän lähetti RNA-molekyylin perusteella täällä tuman ulkopuolella solulimassa sitten rakennetaan sen kyseisen geenin koodaama solun tarvitsema työkalu. No nythän nämä työkalut voivat olla vaikka semmoisia, että niiden tehtävä on katkoa jotakin vähän isompia molekyylejä, joita soluun tulee. Mä nyt piirrän tähän vaikka tämmöisen ikään kuin sakset. Ja tämä nyt tässä on sitten yksi tämmöinen solun tarvitsema työkalu, proteiini. No näähän on ihan hirmuisia erikoistyökaluja, että joka ikinen ilmiö, joka me eläväksi tunnistetaan, on aina jonkun proteiinin aiheuttama. Ja nyt joka ikiseen duuniin tarvitaan pikkasen erilainen proteiini, ja sen takia näitä geenejä nyt sitten tuolla meidän elävien otusten soluissa on aina ihan kauheat määrät, että eri geeni tuottaa aina vähän eri tarpeeseen sopivan työkalun. Vaikka nyt jotkut lihasten supistumiskykyiset säikeet on hyvä esimerkki tämmöisistä geenituotteista. Ja ruoansulatusentsyymit on niitä, jotka sitten katkoo meidän syömiä noita äsken lueteltuja molekyylejä. Niin kuin vaikka DNAta, RNAta, proteiineja, fosfolipideja ja sokereita. Niin niitä pitää pilkkoottua meidän ruoansulatuskanavassa. No juttu on nyt semmoinen, että nämä elämän työkalut useimmiten tarvitsevat energian lähteen toimijakseen. Ja nyt juttu on sellainen, että tämä energian lähde, jota nämä käyttää, valmistetaan noista sokereista irrotettavien vetyatomeiden avulla. Eli noi sokerit sellaisenaan eivät kelpaa energian lähteeksi, vaan vasta sellaiset molekyylit, joita valmistetaan niistä irrotettujen vetyatomeiden avulla. Ja nyt tämä kyseinen molekyyli, joka on varsinaisesti se energian käteinen, niin on nimeltänsä ATP. No me katsotaan vähän myöhemmin nyt, minkälainen tämä ATP oikein on niin kuin molekyylirakenteeltaan, mutta tätä ATP:tä niin valmistetaan tuolla meidän solujemme sisältämissä soluelimissä nimeltä mitokondriot. Ja mitokondrio on kuuluisaa karjalaista perinneruokaa muistuttava bakteerin kokoinen soluelin. Se on siis oikeasti ihan hirmuisen pieni se mitokondrio. Ja siinä mitokondriossa on ulkokalvo ja sitten mitokondriossa on sisäkalvo ja toi sisempi kalvo on vähän niin kuin ryppyinen paperipussi tai muovipussi. Ja näinpä täällä nyt on siis tämmöinen ulkokalvon ja sisäkalvon välitila. Tuolla on ulkokalvo, tuossa on sisäkalvo ja sitten on kalvojen väliin jäävä tila.
Ja sitten täällä on tämä mitokondrion kaikkein sisin osio, josta käytetään sellaista hassua nimitystä kuin matriksi. No, nämä kyseiset käsitteet nyt ei ole mitenkään hirveän olennaisia tässä luennossa, mutta ehkä ne on nyt hyvä kuitenkin tietää. Ja täällä mitokondriossa siis valmistetaan tuota proteiinien tarvitsemaa energiakäteistä eli ATP:tä. Ja sen valmistamisessa keskeisessä roolissa on tähän sisimpään kalvoon kiinnittyneet eräät geenituotteet, eli eräät proteiinit. Ja ne proteiinit, niin niistä on täällä kahta eri sorttia. Siellä on semmoisia proteiineja kuin elektronin siirtäjiä. Mä piirrän ne tähän nyt tämmöisinä niin kuin munina ihan vaan sen takia, että no niitä siellä nyt on siellä sisäkalvossa tämmöisiä elektronin siirtäjiä. Ja sitten aina neljän elektronin siirtäjän jälkeen tuossa sisäkalvossa on sellainen kuin ATP-syntetaasi-niminen proteiini. Ja mä pistän tuohon tuommoisen yhden ATP-syntetaasin. Vähän myöhemmin katsotaan tarkemmin sitten, että miten tämä oikein tämä koneisto tuolla mitokondriossa toimii. Mutta nyt tässä vaiheessa voisi olla ihan hyvä tietää se, että nyt kun tuommoinen natsi tai fatsi, mulla nyt on tää punainen kynä tässä, varmaan tää nyt näkyy sinne videolle, että jos täältä tulee tonne vedyn sokerista irroittanut natsi tai sit tulee fatsi, kun niitä on kahdenlaisia näitä vedyn siirtäjiä, niin ne ovat sellaisia molekyylejä, jotka osaa tarjoilla tän kuljettamansa vetyatomin tuolle ensimmäiselle elektronin siirtäjälle tossa. Fatsi itse asiassa tarjoilee sen tuolle toiselle, mutta se on nyt sivuseikka. Ja nämä elektronin siirtäjät, niin ne varastaa tuolta vetyatomilta sen vetyatomin ainoan elektronin. Mehän justiin tässä todettiin, että vetyatomissa on yksi elektroni. Ja kun se on näin pieni, niin sitä on helppo vähän niin kuin kiusata ja siltä otetaan elektroni. Ja sitten tämä heittää tämä elektronin siirtäjä sen vetyatomilta saadun elektronin näille kavereilleen. Ja tämä viimeisenä tuossa oleva elektronin siirtäjä passittaa sen vetyatomin elektronin tänne mitokondrion ytimeen. No, jos vedyltä on kerran elektroni viety, niin sittenhän jäljellä on se vetyatomin ydin eli protoni. Ja tämä eka elektronin siirtäjä huolehtii siitä, että se protoni meneekin tänne sisäkalvon vastakkaiselle puolelle, tänne välitilaan. Ja nyt me huomataan, että täällä on tämmöinen varausero. Tuolla on plussaa, täällä on miinusta. Ja nyt tämä ATP-syntaasi on sitten semmoinen molekyyli, proteiini muuten, joka toimii tämmöisenä väylänä, minkä kautta toi protoni pääsee tänne elektronin luokse, mutta elektroni ei pääse täältä virtaamaan vastakkaiseen suuntaan. Ja nyt kun tämä on tämmöinen yksisuuntainen liikenne täällä, että protonit tulee ATP-syntaasiin läpi, niin ne saa ton ATP-syntaasin tuolla sellaiseen pyörivään liikkeeseen, että jos täällä on tarjolla täällä solussa, missä toi mitokondrio on, mä muuten näytän, tässä on tämmöinen kaavakuva solusta, tuolla on tuma ja täällä on solun ulkokelmu. Ja nyt täällä näkyy näitä mitokondrioita, että niitä on kauheat määrät solujen sisällä. Niin jos täällä solussa nyt, niin kuin siellä aina on, hajonnutta ATP:tä, niin tämä mitokondrio, tämä ATP-syntaasi nimenomaan täällä mitokondriossa, niin pystyy sitten sitä hajonneesta ATP:stä, mä paan tuohon nyt hajonnut ATP, eli ATP:n hajoamistuotteet, niin niistä se osaa sitten koota uutta ehjää ATP:tä. Ja tämä oli tämä ATP-proteiinien energiakäteinen. Eli nämä proteiinit tarvitsevat energianlähteekseen ATP:tä. No hei, tuoltahan sitä tulee. Ja nyt kun tarjolla on ATP:tä, niin nämä proteiinit pystyvät tekemään sitten aina sen tehtävän, sen työn, mikä sille työkalulle nyt kulloinkin on tyypillinen.
Ja silloin kun proteiini tekee työn, niin kas kummaa ATP hajoaa. Mutta sitten nämä hajonneet ATP-molekyylit, niin viedään taas sitten tuonne mitokondrioon. Ja siellä voidaan tehdä uutta ATPtä, jos vaan tuolta sokerista, fatsia ja muiden natsien irrottamia vetyatomeita on tarjolla. Me ei nyt tässä vaiheessa vielä tarkemmin katsottu, että mikä toi ATPn niin kuin molekyylirakenne on. Mutta tämä on se periaate, että sokerit sellaisinaan on hyvä auringon energiavarasto, mutta niitä ei proteiinit pysty käyttämään, vaan niistä sokereista fatsit ja muut natsit irrottaa vetyatomeita. Kaikki nämä 12 vetyatomia otetaan irti sokerista. Ja silloin jää jäljelle pelkkää hiiltä ja happea, ja niistähän nyt sitten muodostuu hiilidioksidia. Näppärä hommeli. Ja nyt näistä vetyatomeista sitten, kun ne on täällä käytetty tähän ATPn tekemiseen, niin kun täällä on protonia ja elektroni, jotka kohtaa toisensa, niin sitä vetyähän voidaan sitten polttaa. Ja silloin saadaan lämpöä jopa harakoille. Toisin sanoen, niin tämä mitokondrio loppupeleissä sitten polttaa nämä vetyatomit ja silloin muodostuu sitten toi vesi, joka tässä meidän ensimmäisessä kaavakuvassa oli se toinen aine, jota meistä sitten erittyy. Ja vesi ja hiilidioksidi, ne kelpaa kasveille jälleen sitten uudeksi sokerin ja hapen raaka-aineeksi. Ilmakehän happi siis meissä, niin päätyy tuonne mitokondrioihin vetyä polttamaan. Se on kiva juttu. No vetyvoimalla tässä siis niin kuin kovasti toimitaan. No nyt voisi olla ihan hyvä ATPn rakennetta vaikka vähän tässä vielä päällistellä. Tämä on nyt enemmän ehkä tässä luennossa tämmöinen sivuteema, mutta paperin säästämiseksi, niin mä käännän tämän ympäri, vaikka tässä on vähän näitä läpitulleita. Jos nyt oot sattumoisin jo geenien toimintaan tutustunut ja muistat sieltä geenien toiminnasta, että DNA ja RNA koostuu nukleotideista, niin silloin varmaan sitten on helppo palauttaa mieleen, että nukleotidi on molekyyli, jossa on aina sokeri, fosfaatti ja emäs. Ja nyt tuossa ATP-molekyylissä on, oikeastaan mä voisin pistää sen melkein tänne vasempaan reunaan, että kun ajatellaan ATP-molekyyliä, niin sen nimitys tulee sanoista adenosiinitrifosfaatti. Ja se on nukleotidirakenteinen molekyyli. Se ATP, niin kuin sen runko-osana, toimii RNA-nukleotidi. RNA-nukleotidit eroavat DNA-nukleotideista siinä, että niiden sokerina toimii riboosi. Toi sokeri tuossa nukleotidissa on siis riboosi RNAssa. Ja nyt ATP on sellainen RNA-nukleotidirakenteinen molekyyli, jossa on adeniini emäs. Ja sittenhän nukleotidissa on aina yksi fosfaatti. No tää on nyt siis molekyyli, joka hyvin toimisi vaikka lähetti RNA-molekyylin perusosaseksi. Sopisi ihan hyvin tämä. Nyt tuossa ATP:ssä on fosfaatin jatkoksi liitetty kaksi fosfaattia lisää. Ja silloin kun siihen pannaan yksi fosfaatti lisää, niin tämä ATP on, ei ole vielä ATP, vaan tämä on adenosiini di. Fosfaatti, eli ADP. Mutta kun tuohon pannaan kolmaskin fosfaatti, mä otan vaikka punaisen värin tähän näin, niin näkyy vielä, että no siellä on kolmas fosfaatti tuolla, niin sitten se on tämä ATP, eli adenosiinitrifosfaatti. Vielä varmuuden välttämisen, ehkäisemisen, eliminoimiseksi, niin pannaan se tuohon adenosiinitrifosfaatti. Fosfaatti. Tämä on siis ATP:n virallinen kisa-asu. Tämä ulomaisin fosfaatti tässä ATP-molekyylissä irtoaa aina ATP:stä
kun ATP:tä proteiinit omana käyttövoimanaan, energianlähteenään tarvitsevat. Ja silloin sitten se hetken aikaa on noissa proteiineissa kiinni tämä irronnut fosfaatti. Ja nyt nämä kaksi puolikasta, jotka tässä proteiinien työvaiheessa ATP:stä muodostuvat, eli toi ADP, ikään kuin tämmöinen lyhytvartinen ATP:n esiaste ja tämä irrallinen fosfaatti, yksittäinen fosfaatti, niin nämä ovat nyt sitten ne ATP:n hajoamistuotteet, joita tuossa meidän edellisessä hienossa mitokondriokaavakuvassa sitten tuonne mitokondrioihin päätyy. Ja mitokondriot, nämä ATP:n hajoamistuotteet sitten taas tekevät ehjäksi ATP:ksi. Jos ajatellaan tätä nyt ikään kuin vielä kerran tätä asiaa, että tuolta tulee tuolta mitokondriosta ehjää ATP:tä, niin se on siis se varsinainen proteiinin tarvitsema energianlähde, eli proteiinit ahnaasti tuota ATP:tä kyttää, ja kun sitä on tarjolla, niin proteiini fosforyloituu, niin kuin hienosti sanotaan, mutta samalla hetkellä, kun proteiini saa tuon ATP:ssä olevan fosfaatin kiinni itseensä, se kiinnittyy siellä ihan tiettyihin proteiinissa oleviin aminohappoihin aina sitten se fosfaatti siinä hetkeksi, niin silloinhan sitten tuosta ehjästä ATP:stä on jo jäänyt muistoksi se äsken mainittu toinen ATP:n hajoamistuote eli ADP. Ja nyt kun proteiini on fosforyloitu, eli se yksi näistä fosfaateista on proteiinissa kiinni, niin se proteiini voi tehdä tuon duunin, mikä se työ sitten sattuu olemaankaan. Ja silloin kun se sen työn tekee, niin proteiini muuttuu hetkeksi epäaktiiviseksi. Se on menettänyt nyt voimansa. Se on epäaktiivisessa muodossa, proteiinin epäaktiivinen muoto. Ja tässä yhteydessä siitä proteiinista on nyt sitten tuo äsken mainittu fosfaatti irtautunut. Ja nyt meillä on tässä siis tämä ATP:n toinenkin hajoamistuote. Näistä kahdesta siis siellä mitokondriossa voidaan sitten jälleen tehdä ehjää ATP:tä, jolla sitten taas tämä proteiinin epäaktiivinen muoto muuttuukin fosforyloiduksi proteiiniksi. Tämä on siis tämä periaate, jolla tuota ATP:tä tulee ja ATP:tä menee. No vähän hassulta tuntuu, että näin tavallaan niin kuin ylimääräisiä työvaiheita tietyllä tavalla tähän elämän energiatalouteen sisältyy. Mutta tämmöinen se nyt sattuu sitten olemaan tämä tilanne. No toihan oli toi ATP:n tuotanto tuossa meillä jo pikkasen niin kuin tapetilla. Ja tuota, jos mä otan vielä muistutukseksi tämän hienon solua esittävän kaavakuvan, jossa nähdään, että mitokondrioita on soluissa ihan valtavat määrät. Erityisesti niissä soluissa, joissa paljon energiaa tarvitaan, niin kuin vaikka hermosolut ja lihakset, lihassolut. Ja me katsottiin jo pikkasen tuota sisäkalvon rakennetta, jossa ATP:tä tehdään. Mä käyn sen nyt vielä tässä uudelleen lävitse vähän isommassa mittakaavassa, koska sen sisäkalvon toiminta muistuttaa typensitoja bakteereiden sisäkalvoa toiminnaltaan. Siellä on itse asiassa typensitoja bakteereissa, niin kun me hetken päästä typensidonnasta puhumme, niin siellä on tämä ihan sama koneisto niissäkin olemassa. Ja näin tämä nyt sitten on tähän aineiden kiertoon kytkeytyvä tämä teema, jota tässä mitokondrioiden toiminnan kautta lähestytään.
Ja ATP-syntaasi, eli ATP:tä rakentava proteiini, on siis tuolla mitokondrion sisäkalvolla. Se on toi tuommoinen ryppyinen kalvo. Mä piirrän sen tähän nyt kuitenkin tämmöisenä ihan suorana sen sisäkalvon. ATP-syntaasi on pullon muotoinen proteiini. Ja siinä on tämmöinen kaulaosa, jonka varassa se on kiinni tuossa mitokondrion sisäkalvossa. Ja sitten siellä sisällä menee tämmöinen pieni tiehyt, eli pieni reikä, jonka kautta sitten, niin kuin äsken totesimme, protonit voivat virrata. Ja aina kun sieltä tapahtuu tuota protonien virtausta täältä ATP-syntaasin lävitse, niin tämä ATP-syntaasin pesäosa pyörii tuon kaulan varassa. Ja nyt tässä kaulan ja pesäosan rajapinnassa on kaksi aktiivista keskusta. Siellä on toinen keskus, johon sopii toi ATP:n toinen hajoamistuote, ja sitten siinä on aktiivinen keskus, johon sopii ATP:n toinen hajoamistuote. No, aktiivinen keskushan tarkoittaa siis proteiinissa, eli solun työkalussa, sitä kohtaa, joka varsinaisesti on siitä toiminnasta vastuussa. Ja nyt jos sakset olisi tämmöinen proteiini, niin se saksien aktiivinen keskus tietenkin olisi noin terät tossa. Kaikissa proteiineissa on joku semmoinen kolmiulotteinen kohta, joka varsinaisesti vastaa siitä työvaiheesta. No, täältä rajapinnalta siis löytyy kaksi aktiivista keskusta, jotka joka kierroksella sitten saattavat nämä ATP-hajoamistuotteet kiinni toisiinsa niin, että tästä ehjää ATP:tä täältä muodostuu. No, tuo kyseinen tapahtumahan edellyttää sitä, että täällä ensin hajotetaan fatsien ja muiden natsien tuomia vetyatomeita elektronin siirtäjien toimesta, ja ne elektronin siirtäjätkin ovat siellä mitokondrion sisäkalvossa kiinni. Nekin on proteiinirakenteisia molekyylejä, ja jos tänne nyt tässä vaikka tulee natsi ja se tarjoilee sen vetyatominsa tähän niin sanottuun elektronin siirtoketjuun, niin tämä ensimmäinen elektronin siirtäjä ottaa siltä vetyatomilta sen pikku vetyatomin ainoan elektronin, ja vähän niin kuin taskuvarkaat väkijoukossa, niin se heittää sen näille rikostovereille ja näille muille elektronin siirtäjille, ja sitten tämä viimeinen elektronin siirtäjä tässä heittää sen tänne mitokondrion kaikkein pyhimpään sisätilaan, jota tuossa jo aikaisemmin vähän pännisteltiin. Elektronit siis päätyvät tuonne sisäkalvon sisäpuolelle, eli tähän matriksiin, niin kuin upeasti sanotaan. Ja sittenhän tuli esille, että se vetyatomin ydin päätyy tuonne mitokondrion kalvojen välitilaan. Tänne tulee protoni. Ja siellä on nyt tämä varausero, negatiivinen varaus tuolla matriksissa ja kalvojen välitilassa, positiivinen varaus. Ja nyt tämä kalvo on sillä tavalla rakentunut, että vain yhteen suuntaan täällä voi tapahtua hiukkasten virtausta, ja se nyt sattuu olemaan sitten ATP-syntaasin lävitse se virtaus tänne matriksiin. Ja aina kun sieltä protoneita virtaa, niin ne saa tämän ATP-syntaasin pesäosan pyörimään, ja silloin syntyy sitten tuota ATP-tä, pannaan siihen vaikka sydän ympärille, niin se on mieleenpainuva viritys. No, kun täällä elektroni ja protoni kohtaavat toinen toisensa, niin siinähän syntyy vetyä. Ja kun näitä natseja ja sitten myöskin niitä fatseja, fatsit ja muut natsit tuo näitä vetyatomeita täältä niin kuin N-kappaletta. Sieltä tulee ihan järjetön määrä vetyatomeita, kun sokerissa yhdessäkin niitä on jo 12. Niin täällähän alkaa olla N-kappaletta, siis rajaton tarjonta vetyatomeista. Ja sitten kun me hengitämme sisään happea tuolta ilmakehästä, niin siellähän nyt toistaiseksi ainakin on vielä happea vaikka kuinka. Ja nyt vetyjä ja happia kun sitten tulee siinä suhteessa, että aina kahta vetyatomia kohden uhrataan yksi happiatomi, niin sittenhän siellä muodostuu vettä. Tässä nyt nämä alkuaineiden lukusuhteet ei täsmää, mutta sillä tavallahan se tuolla sitten tapahtuu, että nuo vetyatomit poltetaan. Ja silloin sitten muodostuu vettä, joka, sehän on kauhean kiva aine toi vesi. Ja lämpöä, niin kuin todettiin, niin vaikkapa harakoillekin, eli harakatkin
Harakka-niminen lintu tuottaa lämpönsä myös juuri täällä mitokondrioissa. Ne on meidän tämmöisiä paitsi ATP-tuottajia, niin lämpövoimaloita. Ja sittenhän nyt on ehkä hyvä muistaa, että siinä oli noin kasvien valmistamat sokerit. C6H12O6, niin tossa noita on noita vetyjä tarjolla täältä tähän. Fatseille ja natseille kova on siellä traviikki. No, meillähän rupeaa tässä olemaan aika hienosti perillä niin kuin näitä elämän aineiden keskeisiä rooleja, että muun muassa fosfaattia tarvitaan, niin myöskin sitten tähän energiakäteisen tekemiseen. Fosforialkuainehan se siellä on lähtökohtana siihenkin sitten. Kun noita elämän molekyylejä tuossa pähkäiltiin, niin siinä tuli nyt esille sitten, että typpi on aika keskeinen aine, koska sitä typpiatomeita tarvitaan DNA:n ja RNA:n eli tietomolekyylien osaksi ja sitten proteiineihin, jotka on aminohappoketjuja. Ja nyt tuo typpi täällä maapallolla on todella runsas aine, nimittäin sitä on ilmakehässä sitä typpeä, ilmakehästä peräti 80%. Ja ilmakehän typpi on molekulaarista typpeä, eli siellä on aina kaksi typpiatomia kiinni toisissaan. Honkp-muistisääntö paljastaa, että no voi himpura sentään, tuollahan on toi typpikohdassa 3. Se tarkoittaa sitä, että jos on kaksi typpiatomia, eli typpimolekyyli, niin niiden välillä vallitsee kolmoissidos. Siinä on 3 sidoselektronin parin sidos. Ja tästä nyt Erkkikin ymmärtää, että no on varmaan aika vahva ja tiukka sidos. Sitä on vaikea katkaista. Ja se onkin nyt sitten sellainen asia, että vaikka tätä typpeä on ihan älyttömästi tarjolla, niin maapallolla on vain hyvin vähän sellaisia eliöitä, jotka pystyisivät tätä ilmakehän typpeä sitomaan niin, että se päätyisi eläviin otuksiin. Vähän samaan tyyliin kuin mitä toi sokeri tuossa nyt on eläviin otuksiin tuolta vaan ilmasta hiilidioksidia ja maasta vettä ottamalla muodostettu. No nyt tämä tällainen molekulaarinen typpi, niin kuitenkin sinibakteereiden ja sitten tietyissä kasveissa tuolla juurissa olevien muiden typen sidontaan kykenevien bakteerien avulla tämä typpimolekyyli saadaan hajoamaan atomaariseksi typeksi. Eli ne pystyy rikkoon ne sinibakteerit ja sitten muut typen sitoja bakteerit on molekulaarisen typen atomaariseksi typeksi. Ja sitten jos näihin sidoselektroneihin pistetään vetyatomit, niin silloin tuloksena onkin sitten NH3 eli ammoniakkia, joka puolestaan tämä NH3 tuolla soluille tyypillisessä vesiympäristössä vastaanottaa protoneita, niin että siitä tulee ammoniumioni, eli NH4+. Ja tämä on sellainen typen muoto, jota sitten elävät otukset pystyvät käyttämään omien molekyyliensä rakenneosana. Eli sieltä sitten tällainen molekulaarinen olomuoto käy vaikkapa aminohappojen raaka-aineeksi ja myöskin no, tuonne DNA ja RNAhan näitä voidaan sitten raaka-aineena käyttää niihin tarvittaviin emäksiin, joihin typpi olennaisena kuuluu. No nyt me katsotaan seuraavaksi sitten, että miten tuo tuommoinen typen sitoja bakteeri, joita nyt on vaikkapa sinibakteerit, eli sinilevät, joita myös syanobakteeriksi kutsutaan, niin millä tavalla se niiden touhu oikein onnistuu, kuinka ne tämän molekulaarisen
N2-typen hajottaa atomaariseksi typeksi, ja mistä ihmeestä nämä tulee nämä vetyatomit sitten tuohon typen sidoselektroneihin? No kun meillä oli tuossa puhetta mitokondriosta, niin tuli esille, että no siellä mitokondrion sisäkalvollahan sattuu ja tapahtuu. Ja nyt tässä, kun on tämä hieno solun kuva, niin me voitaisiin ajatella, että tämä voisi olla vaikka lepän tai hernekasvin juurinystyrä, jossa on rhizobium-bakteereita siellä solussa yhteistyökumppaneina, eli symbiontteina. Sillä tavalla, että tämä voisi olla tämä vaaleapallonen tässä nyt tuollainen typensitoja bakteeri. Ja tuossa vieressä on mitokondria. Ja nyt verrataan, että millä tavalla nämä kaksi solussa olevaa elintä toiminnaltaan muistuttaa toisiaan. Ja sitten pikkasen, että siellä on itse asiassa pieni muotoista eroa siinä toiminnassa. Ja nythän juttu oli semmoinen, että ne on siis samassa solussa. Ja niinpä minäkin piirrän tähän nyt sitten vasemmalle hienosti mitokondrion. Toivottavasti mä saan tämän tähän tarpeeksi suurena, että se näkyy sinne myöskin sinne kameraan. Ja sitten tähän oikealle, niin virittelenpä tähän nyt sitten tuommoisen typensitoja bakteeri. Tämä on nyt suurennos tuosta äskeisestä solusta tuossa hienosti. Meillähän on tuttua se, että tuolla mitokondrion sisäkalvolla on elektronin siirtoketju ja sitten sieltä löytyy ATP-syntaasi, tuossa se on. Ja sitten tuolla solussa on sokereita, josta on kerran kasvin juurisolu, niin siellähän on sen kasvin itsensä tuottamia sokereita C6H12O6 ja täällä näitä vetyatomeita sitten tästä sokerin molekyylistä, niin fatsit ja muut natsit irrottelee. Pannaan tuohon nyt vaikka fatsi ja natsi. Tämä prosessi, joka tapahtuu täällä solulimassa mitokondrion ulkopuolella, jossa näitä sokereita irrotetaan, niin se on nimeltänsä glykolyysi. Tämä on soluhengitykseen, siis tuo mitokondrion toiminta on soluhengitys, ja tämä on sen soluhengityksen niin kuin tämmöinen ensimmäinen vaihe, tämä glykolyysi. No, lyysissähän tarkoittaa sokerin hajoaminen. Ja siinä yhteydessä nyt nämä fatsit ja natsit saa tuosta sokerista noita irti noita vetyatomeita. Tämä sokerin hajoaminen jatkuu mitokondrion sisällä sellaisena prosessina kuin sitruunahappokierto. Mä en sitä tähän nyt rupea piirtämään sen tarkemmin, että mä paan tuohon vaikka tuommoisen viivan, että siellä nyt sitten tämän jälkeen niin ne sokerin molekyylistä jäävät osat, joissa edelleen on vielä vetyjä, niin tuolla mitokondriossa sitten joutuu semmoisen kuin sitruunahappokiertoon, jossa siinäkin sitten nämä fatsit ja muut natsit saa vielä lisää noita vetyatomeita irti. No nyt tämä sitruunahappokierto ja glykolyysi tässä näin, niin niissä on olennaista se siis, että vetyatomeita saadaan. Ja nythän me jo todettiin, että no tämä on se rumba, jossa syntyy täällä mitokondriossa ATPtä. Ja sitten täällä muodostuu vetyatomeita, kun nuo elektronit ja protonit tuossa kohtaa toisensa. Täällä oli protoneita ja tuonne ytimeen meni elektroneita ja vetyä syntyy. Ja tuli esille, että jos tahdot olla prinssi Uljas nykyinen, oletkin silloin hapeuttokykyinen, niin nämä vetyatomit täällä mitokondriossa sitten, kun ATPtä täällä ensin tuotetaan, ATP täältä vapautuu solun työkalujen eli proteiinien käyttöön, niin sittenpäs nuo vetyatomit täällä loppusijoitetaan happiatomeihin niin, että täällä niin kuin niiden vetyatomeiden palaamisen tuloksena syntyy vettä. Eli happi on se, joka vastaanottaa noi vetyatomit mitokondrioissa. Mä vaan tuohon vaan, että happi vastaanottaa vedyt. Typensitojabakteeri tässä on the right hand. Typensitojabakteeri myöskin tietenkin on elävä olento, joka tarvitsee ATPtä. Ja nyt näissä on ATP-tuotantokoneisto ihan sama kuin tuolla mitokondriossakin. Sielläkin on elektronisiirtoketju ja sitten siellä on ATP-syntaasi. Kun näillä on vain yksi kalvo, tämä solun ulkokalvo eli solukelmu, niin tämä koneisto sijaitsee siinä ainokaisessa kalvossa.
Ja nyt noi fatsit ja muut nassit niin ihan samalla tavalla kuljettelee näitä vetyatomeita tähän elektronisiirtoketjuun. Silloin protoneita päätyy tänne solulimaan, elektroneita päätyy tänne ytimeen. Ja tässä hommassa täällä niin tällainen typensitoja bakteeri tuottaa ATP:tä tietysti. Tossahan syntyy ATP:tä, kiva juttu. No, kun ATP:tä syntyy, niin täältähän tulee protoneita tuolta H+:aa ja sitten näistä muodostuu vetyatomeita. Nyt tämä täällä muodostuva ATP päätyy typensitojabakteerin proteiinien käyttöön. Ja nyt siellä on sitten näissä eräs ihan erityinen proteiini tuolla solukelmulla. Se on kuulkaa sellainen proteiini, jota voisi tässä nyt kuvata vaikka salamana. Mä yritän piirtää tähän salaman. Pannaan sille vielä toinen salama tuohon oikein ristiin. Mä oon kyllä tämmönen piirtämisen maailmanmestari, mutta tuossa nyt on olevinaan tuollainen salama. Ja tämä kyseinen proteiini, väritetään se oikein oranssiksi, että sillä on voimaa, on nimeltään nitrogenaasi. Nitrogenaasi-niminen proteiini on tuolla typensitoja bakteereiden ulkokalvolla. No, se tarkoittaa se nitrogenaasi, typen hajottaja. Nitrogen, sehän on typpi. Nitrogenaasi, nitrogenaasi. Ja tämä kyseinen molekyyli niin tarvitsee ATP:tä toimijakseen. Eli hyvin merkittävä osa ATP:stä, jota typensitoja bakteeri itselleen tuottaa, niin menee tuon nitrogenaasin toimintaan. Kyllä siellä on muitakin proteiineja, jotka tarvitsee ATP:tä, mutta nyt kun tämä nitrogenaasi tällä kuluttaa ATP:tä, niin se pystyy tekemään hommaansa. Ja nyt se homma, mitä tämä täällä tekee, on, että se hajottaa tuolla ilmakehässä olevaa, siis ilmakehästä tuonne juuriin päätyvää typpikaasua atomaariseksi typeksi. Eli nitrogenaasi tossa niin tuottaa näitä typpiatomeita, joissa on 3 sidoselektronia. Ja nyt kas kummaa, täällähän tulee jatkuvasti vetyatomeita täältä ATP-tuotantovaiheesta. Ja aina kun sieltä tulee vetyatomeita, niin nehän tuikataankin mukavasti kiinni tuonne typen sidoselektroniin, eli syntyy NH3. Ja näin ollen siis täällä typensitoja bakteereissa vedyn loppusijoituspaikkana toimiikin nyt nämä typpiatomit, eli täällä muodostuu sitä NH3, eli ammoniakkia. Ja näin ollen, niin ja prosessi on siis hyvin samanlainen kuin mitokondriossa, mutta nyt vaan tuotetaan ATP:tä ja sitten siinä rytäkässä muodostuvat vedyt loppusijoitetaankin ilmakehästä saatuihin typpiatomeihin, kun toi nitrogenaasinen molekyyli typet hajottaa atomaariseksi typeksi. Ja nyt tästä ammoniakista sitten tulee tuolla solun pH-olosuhteessa NH4+, eli ammoniumjoni. No, tätä ammoniumiahan tietenkin tämä typensitoja voi käyttää omien proteiiniensa valmistamiseen tai oman DNA:nsa ja RNA:nsa emäksiin, mutta tietysti niin kun tämä on symbioosi, eli tämmöinen yhteistyökuvio, niin nämähän kelpaavat tuolle kasville. Ja niin se nyt sitten onkin kiva juttu, että tämä on win-win-win tilanne. Typensitoja saa kasvin tekemistä sokereista vetyjä omaan ATP-tuotantoonsa. Ja sitten siinä yhteydessä, kun se tuottaa näitä ammoniumjoneja, niin näitä se käyttää itse, mutta myöskin tarjoaa tietenkin sille kasville. Ja kasvikin pystyy niitä sitten käyttämään omiin mukaviin pikkumolekyyleihinsä. Näin ollen typpi siis myöskin muuttuu eläväksi olennoksi.
Ja nyt nämä kaikki molekyylit, mitä tässä nyt oli, niin nehän menee tuolla ravintoketjuissa. Että tässä tuli jo esille, että siis kasvit maaperästä ottavat ravinteita. Ja nyt nuo kasvithan sen ottamansa ravinnemäärän turvin kasvaa. Ja kun kasvit kasvaa, niin niitä voi sitten syödä kasvin syöjät. Ja sitten taas kasvin syöjiä voi syödä pedot. Ja tällä tavalla kaikki nämä elävät aineet tässä niin kuin kerran kasveihin päädyttyä, niin onkin sitten meidän toisenvaraisten eliöiden käytettävissä. Ja sitten meistä eläimistähän täällä tulee kuukaa kakkaa ja pisua. Ahaa. Ja nyt tiedätte, että kakka ja pisuhan haisee aika pahalta. No se hajuhan osittain johtuu siitä, että näissä aineksissa on noita ammoniumjoneja, eli alun perin ammoniakki, ja sehän on semmoinen, joka aukaisee kyllä tukkoisenkin nenän. Ja sitten toisaalta täällä kuolema korjaa kolkkoa satoaan, eli viikaten mies pystyttää kummulle ristin. Ja nyt sitten me joudutaan hajottajabakteerien sapuskaksi, ja niistä hajottajabakteereistakin sitten niin tulee tätä ammoniakkia ja ammoniumjoneja. Niinhän se on, että tommonen mätä pupujussi tuolla ojan pohjalla haisee kauhean pahalta. No, no hätä, nimittäin tämä ammoniumihan, niin kuin totesimme, niin sitä voi kasvit käyttää omiin tarpeisiinsa, ja nyt kun se täällä ravintoketjussa kiertää, niin nythän kasvit voi ottaa sen valmiina maaperästä. Sitähän pannaan kanankakkaa kohta tonne kukkapenkkeihin, kun kevät koittaa. Sieltä juurilla ne ottavat ravinteita. Ja nyt sitten tuolla sattuu olemaan tuolla maaperässä semmosia bakteereita kuin nitriittibakteerit. Ja nitriittibakteerit on sillä tavalla vähän jännä porukka, että ne käyttää näitä ammoniumjoneja niin omiin tarpeisiinsa niin, että ne polttaa näitä. Ja silloin noista ammoniumjoneista tulee nitriitti-niminen ioni. Nitriittibakteerit tuottavat nitriittiä. Ja nyt se nitriitti on tämmöinen kuin NO2-. Ja nitriitti ei kelpaa kasveille. Näiden bakteereiden toiminnan tuloksena niin tämä typpi päätyy muotoon, joka ei kelpaa kasveille, mutta tuolla maaperässä on sitten onneksi olemassa seuraava tällainen tavallaan tämän bakteeriravintoketjun osakas, joka on nitraattibakteerit. Nitriittibakteerit ja nitraattibakteerit, ja nämä sitten puolestaan polttavat tätä vielä lisää niin, että siitä tuleekin nitraattia, eli NO3-. Ja vähältä piti, mutta olipa onni matkassa, nimittäin tämä nitraatti jälleen sitten onkin sellainen ravinnejoni, joka kelpaa kasveille, ne pystyy sitä pumppaamaan juurillaan. No, näissä molemmissa nitriitti- ja nitraattijoneissa on näitä happiatomeita, ja nyt tuolla saattaa sitten luonnossa muodostua tällaisia hapettomia paikkoja, hapettomat olosuhteet, ja silloin niin ei ole vapaata happea siellä tarjolla. Maaperässä alkaa elellä semmoisia bakteereita, jotka eivät tarvitse vapaata happea, mutta ne ovat kuitenkin tietysti kiinnostuneita happiatomeista. Ja nyt nämä nitriitti- ja nitraattijonit toimii niille hapettomissa oloissa pärjääville bakteereille hapenlähteenä. Ja ne on nyt semmoisia kuin denitrifikaatiobakteerit. Ahaa. Denitrifikaatio, eli poistypetys. Denitrifikaatiobakteerit. Ja kun nämä sitten hapettomissa oloissa ottavat näistä molekyyleistä tätä happea itselleen, niin silloin pahkeinen soikoon jäljelle jää atomaarista typpeä, joka sitten puolestaan, kun näitä tulee N-kappaletta, niin muodostaakin typpimolekyylejä, eli N2. Ja näin tuollaisesta hapettomasta maaperästä alkaa vapautua typpikaasua jälleen ilmaan, ilmakehään. Ja nyt tämän
estämiseksi maanviljelijät erityisesti tietenkin niin yrittävät huolehtia tuuletuksesta tuolla viljelyalueella, että pellot aina syksyllä kynnetään, käännetään ympäri, että sinne päätyy happea sinne maahan, ettei tulisi tätä tilannetta, että kallisarvoiset ravinteet karkaa ilmakehään. No, nyt tuolta kuitenkin sitten typensitoja bakteerit tuolta ilmakehästä sitten pystyvät sitä tuolla äsken mainitulla tavalla sitomaan. Typensitoja bakteerit. Ja näinhän tässä todettiin, että no sieltähän sitä tulee sitä ammoniumtyppeä, joka kelpaa sitten sellaisenaan vaikka tuonne kasveihin. Mutta tässä tätä niin kuin aineiden kiertoon liittyvää maailmaa nyt sitten tämän tosiaan tämän typensidonnan osalta. Toivottavasti sekin näkökulma tuli tässä esille. Aineiden kierrossa toi kasvien harrastama ravinnetalous maaperässä on näin ollen siis aika tärkeä osa. Juurisolun kalvolla on melkoinen kokoelma erilaisia juurisolun ravinnetalouteen käyttämiä proteiineja. Ja kun ne ovat proteiineja, niin nehän ovat tietenkin syntyneet siellä juurisolun tumassa niin, että siellä on niitä koodaavat geenit aina käynnistyneet. Täällä on taas tämä tuma ja tumassa DNAta. Ja siellä on kauhean määrä geenejä, joiden perusteella tehdään lähetti-RNA-molekyyliä. Lähetti-RNA-molekyylin perusteella täällä solulimassa valmistetaan muun muassa näitä proteiineja, joita tuolla juurisolun pinnalla ravinteiden ottamiseen tarvitaan. Nämä kyseiset proteiinit ovat kahta tyyppiä. Siellä on sellaisia proteiineja kuin pumppuproteiinit. Ja nyt näistä pumppuproteiineista niin erityisen merkittävä on sellainen kuin protonipumppu. Protonipumppu pumppaa protoneita täältä juurisolusta ulos maaperään. Ja mehän jo tiedämmekin, että no sehän on se vetyatomin ydin toi protoni eli H+. No kun se on pumppuproteiini, niin tämä nyt tarvitsee ATP:tä toimijakseen. Ja ATP:tähän taas sitten täällä juurisolussa tuotetaan tietenkin mitokondrioissa tuolla aikaisemmin läpikäydyllä tavalla, jos sinne vaan sinne juurisoluun saadaan sokereita, niin kuin niitä nyt tuolla kasvissa tietenkin yhteyttämällä saadaan. Mä paan tuohon nyt vaan sokeri. Ja sitten siellä tarvitaan happea, jotta sokerista saadut vedyt voidaan lopuksi polttaa. Mutta olennaista on se, että täältä mitokondrioista juurisolussa tulee ATP:tä. Mä pistän tuosta nyt vaan tuollaisen punaisen nuolen, että jaha, ATP:tä tulee. Ja aina kun protonipumppu pumppaa protonin täältä juuresta ulos, niin ATP hajoaa ADP:ksi ja P:ksi. Ja toi pitää taas fosforiloida uudella ATP:llä toi protonipumppu. Mutta näähän nämä ATP-hajoamistuotteet menevät takaisin mitokondrioon. Hopsista keikkaa. Noita protoneita, nämä protonipumput käyttävät vaihtokauppaan. Jos maaperässä on vaikka jokin kivenmurunen, joku savihiukkanen tai vaikka humusta, jotakin hajoavaa kasvimassaa tai eläinmassaa, niin siitä on irtautumassa kasvin tarvitsemia ravinteita ja näistä suurin osa on positiivisia joneja. Siellä voi olla kalsiumjoni. Magnesium on sellainen, jota kasvi tarvitsee lehtivihreämolekyyleihin. Siellä voi olla kaliumia, jota se tarvitsee soluseiniensä rakenteeseen ja niin päin pois. Ja nyt kun näitä protoneita pumpataan tänne maaperään, niin nämä protonit syrjäyttää täältä näistä maaperän hiukkasista. Ne asettuu näiden positiivisten ravinnejonien paikalle ja pympäyttää ne täältä liikkeelle irti tuohon maaperään. No, nämä protonit, joita kasvi pumppaa ulos, niin ne ovat peräisin vesimolekyyleistä. Ja vesihän on sillä lailla hauska molekyyli, että vedessä on yksi happiatomi
Ja sitten vedessä on kaksi vetyatomia, niin kuin ehkä varmaan muistatte jostakin ala-asteelta, että vesi H2O on tämmöinen mikkihiiren muotoinen molekyyli. Ja nyt vesi itsestään protolysoituu aina silloin tällöin. Protolysoituminen tarkoittaa sitä, että toinen näistä mikkihiiren korvista haluaa päästä vähän niin kuin kavereiden kanssa kaljalle. Eli toi vetyatomi haluaa päästä kaljalle, mutta se joutuu maksamaan siitä vapaudestaan sen ainoan sidoselektroninsa tälle vesimolekyylin toiselle osakkaalle, joka siis on OH, mutta kun sillä on se vetyatomin elektroni tuolla niin kuin vapauden panttina, niin se onkin OH-. Vesi protolysoituu tällain itsestään. Tämä on nimeltänsä veden autoprotolyysi. Lyysi sanoo hajoaminen. Autoprotolyysi. Kun sieltä tulee vedestä kerran H2Osta tällain kivasti protoneita, niin nämä on niitä, mitä noi protonipumput sitten tuolta ulos pumppaa. Ja nyt tämä OH-. Tämä on nimeltään hydroksidijoni, ja tämähän on negatiivinen varaukseltaan. Hydroksidijoni. Ja jos protonit syrjäyttävät positiivisia ravinnejoneja irti täällä maaperässä, niin tämä negatiivinen varaus vetää niitä puoleensa, ja nyt täällä sitten solukalvolla on kanavaproteiineja. Kanavat on vähän niin kuin auki olevia ikkunoita. Ne ei tarvitse mitään energiaa tähän aineiden virtaamiseen, vaan kanavaproteiinien lävitse aineet virtaa ihan itsestään. Sieltä tulee nyt näitä positiivisia ravinnejoneja soluun, jossa on negatiivinen perusvaraus, kun sieltä kerran noi veden autoprotolyysin tuottamat protonit on pumpattu ulos. Ja nyt nämä kanavaproteiinit on sitten vähän semmosia niin kuin tuolla lapsena joskus, kun oli se semmoinen palikkalaatikko, jossa on erimuotoisia reikiä tuolla kyljissä. Tässä on tämä, että tuolla on vaikka kolmion muotoinen reikä, tuolla on ympyrän muotoinen, tuolla on neljän muotoinen reikä ja tietty palikka vaan sopii sitten aina oikeaan reikään. Kanavissa on tämä sama periaate, että on olemassa kalsiumkanava tossa. Jos sieltä protoni syrjäyttää magnesiumjonin, niin magnesiumjoni pääsee soluun, juurisoluun sisälle magnesiumkanavan kautta. Mutta nämä eivät tarvitse tuota ATP-energiaa, nämä kanavat. Mä paan tuohon nyt vaan kanavat. Ne on proteiineja, ne on tietyn geenin tuotteita, nekin on kalsiumkanava geeni ja magnesiumkanava geeni ja niin päin pois. Meidän aikaisemmin läpikäymämme ammoniumjonit, nehän on kanssa positiivisia. Eli täällä on ammoniumkanavia, joiden kautta nämä pääsee sisään. Mutta sitten tuli esille, että tuolla noi nitrifikaatiobakteerit tuottavat nitraattia, joka on NO3-. Samaten maaperässä fosfaatti esiintyy negatiivisena jonina, se on PO4-. Ja nitraatti ja fosfaatti tonne juurisoluihin niin pitääkin pumpata. Eli tuolla on tiettyjä geenejä, joissa on nitraattipumppunimisen proteiinirakenneohjeet. Ja kun se on pumppu, niin se tarvitsee toimijakseen mitokondriossa tuotettua ATP:tä. Mutta kun sitä on tarjolla, niin tämä pumppu voi pumpata tuolta maaperästä nitraatin tuonne solun sisälle. Ahaa, sieltä se tulee. Yksi ATP siinä hajosi, mutta nitraatti saatiin juuren sisään. Ja samalla periaatteella fosfaattipumppu tuolla solun ulkokalvolla myöskin ATP:tä käyttäen pystyy sitten pumppaamaan niitä fosfaattijoneja. Eli nämä negatiiviset ravinnejonit otetaan tämmöisellä niin kuin niskapyllyotteella. Ja se on niin rajua touhua, niskapyllyote näille negatiivisille ravinnejoneille. Laitetaan siihen vertauskuvallisuutta korostamaan lainausmerkit tuonne hienosti. Negatiiviset ravinnejonit otetaan niskapyllyotteella.
aika valmis taitaa olla nyt tämä luento. Vielä tulee se asia mieleen muuten tuosta nitrifikaatio- ja denitrifikaatiobakteereiden toiminnasta, että akvaarioharrastaja, jos satut olemaan, niin akvaariohan on suljettu ekosysteemi, johon kalan ruoan mukana päätyy kauheat määrät näitä typpiyhdisteitä. Ja se pikkuhiljaa alkaa se akvaariovedon laatu heiketä, kun siellä on nitriittiä tai nitraattia suuria määriä. Mutta nyt akvaarioharrastajat järjestävätkin sinne akvaarioon ihan tarkoituksella nyt sitten hapettomia olosuhteita. Siellä voi olla vaikka tiukkaa savea tai hyvin hienoa hiekkaa tai joku semmoinen vaikka korallikivi, joka on niin kuin huokoinen, mutta johon muodostuu hapettomat olosuhteet, jolloin siellä akvaariossa nämä denitrifikaatiobakteerit myöskin sitten niin toimii. Ja se onkin sitten akvaariossa hyvä asia, että sieltä saadaan kuplimaan tämä typpi pois. Silloin sitä ei tarvitse niin kauhean usein puhdistaa ja vettä vaihtaa. Toi nyt vielä oli tommonen näkökulma, mikä tähän tuli. No tässä tätä elävien otusten aineellista perustaa. Toivottavasti nyt tuntui siltä, että pystyy tätä järjenjuoksua seuraamaan. Tämä on oikein tyypillinen esimerkki nyt tämmöisestä niin kuin hyvin tätä molekyyli- ja solubiologian niin kuin sitä tietorakenteen verkkomaisuutta edustava ilmiömaailma. Tässä tulee esille energiatalous, geenien toiminta, aineiden kierrot, ekosysteemitasoiset asiat. Että minusta tämä on sillä tavalla kiva aihe, että tässä kerralla oppii aivan hirveän paljon juttuja. Jos tähän asti jaksoit kuunnella, niin kiitos kärsivällisyydestä. Ja onneksi tämä on meillä sitten myös kirjallisena kurssimateriaalina, että siinä nyt ei kauhean montaa sivua siellä ole, että jos olet lukutaitoinen, niin kyllähän tämä sieltäkin selviää. Mukavaa jatkoa täältä sitten Sotungin lukiosta.